No niin, täällä on Maverick ja mun wingmanina on Goose, eli Slimi. Pitäisikö vähän vetää niinku ihan tiiminä tai niinku parina sitten? Joo. Mä oon sun wingman. Tuolla sä lennät. Lähetään tonne vasemmalle, missä on tää yksi tyyppi. Tuo meidän edessä. Mä lennän sun takana. Niin, selän taakse piiloon. Kuinka lujaa sä lennät? 330. Mun kone lentää nopein. Mikä otetaan? Otetaan toi ihan vasemman puoleen, näetkö sä? Joo. Toi yksinäinen susi. Niin. Kato, me kolaroidaan keskenään. Vittu, sulla oikeastaan kauan tuu. Se ampuu! Joo. Tulita sitä. Ei ampuu mua, saatana. Voi vittu, te olette päin. Se oli siinä. Äijä on Goose, mä sanoin, sä kuolit. No niin. Mä en aika naurita yhtään. Miten vitulle sä onnistut, perkele? Sun ylhäältä, te ku alhaalta. Joo, mä huomaan. Mikä vittu siellä on? Mä tonne himonussia kone. Jep. Nyt ei taas... Se tulee sun takaa. No mä näen. Se tulee sun takaa. Nyt vedät loopi. Noin. Keula alaspäin. Mä yritän tulla aina enginen paskaksi. Se yrittää tuhota mut. Mä yritän lentää karku. Eiks kukaan nyt vittu auttaa? Mä yritän räiskeä, että mä saan huomioon. Sillä on vitostason lentokone. Ja mä oon kolmonen. Nyt mä tuhoudun. Aaaaaah! Kato kun mä kikkailen. Lennä! Lentää maahan ennen kuin se saa tuottaa sut. Niin. Mä oon kyllä tehnyt pari kertaa sillä, että lentää maahan, niin kukaan ne tappoo. Ei kai ne saa sitten tapo. Pöydetään kohta toinen matsi. Mä sain tapoa ton. No niin, nauhoitus päällä. Okei, annetaan nyt Maverickille ja Goosille toinen mahdollisuus. Niin, sattus mun yläpuolella. Vittu, mä lennän susta niin nopeasti ohi, ettei mitään järkeä. Okei, siinä lentää Slimi. Eiku Goose. Pelottaako? Ja mua. Niin. Pelottaa. Mä mennään susta lentää koko ajan ohi. No lennä sitten metsiä edellä. Mä ainakin lähden niitten beissiä kohti. Mä käyn tiputtaa pommit. Mä tässä lennän sun takana. Joku mitä vittua? On mulla pommeja. Mä mietin mihin vittu... Ei niitä näyttäisi. Ne tiputtaa varmaan tuolta luukkasta. Todennäköisesti. Kuhannetaan aika mun niskaan pudota. Kato, mä lennän. Ja kai kun painaa Guuta, niin sä näet taaksepäin. Joo. Älä sitä ainakaan ota korkeutta enempää, mä lennän sun yläpuolella. Okei, mua ammuta. Joo. Mä käännyn ympäri ja mä lähden sen perään. Joo. Joo, mä näen. Mua ammutaan perseeseen. Joo, mä näen. Target hit. Ei enää pitkä matka, että mä pääsen tonne. Mä asuin suuhunkin vahingossa. You hit the friendly aircraft. Noni, se lähti pois sun tykö. Mä lähden boostilla sinne sun tykö. Muakin ammuta. Hyvä! Noin, mennään sit tuhoon paska lentokoneita. Mä tuon vitu IT-tykit ampuu mua. Mä tuun mun perään. Joo. Siinä on se ensimmäinen namupala. Joo. Yritetään saada se. Ei mitään vitu. Ai vittu! Kuka mua ampuu? Varmaan noin IT-tykit. Eikä! Vittu! Vittu, kun mä jäin kattoon taakse liian pitkäksi aikaa. Saatana! Ja nyt kaikki jonne pistää heti palaan. Ei vittu, sä oot huono! Missähän sä oot? Tossa. Ampuuks toi takana oleva KK-mies automaattisesti? Kyllä mun mielestä, en ole kyllä täysin varma. Noni. Nyt katoinko sä mun tippumisen? Katon. Tää menee heti ihan perseelle, kun pelaa kaverin kanssa. Okei, okay, elikkä taas kolmosilla.
Joo. Mä otan yhtään matsia, mä haluan ottaa nelosen sun kanssa. No niinpä tietenkin. Ota semmonen kunnon kone sitten, eikä mitään vitun pommipaskaa. Joo joo, siis ei mulla ole kun toi yksi pommipaska vaan. No peliin! Jep. Tuo on vaan vitu hieno tuo balanssi, että sä oot kolmonen ja mä oon kolmonen ja sitten vastassa on nelosia ja vitosia. Neloset nyt vielä pärjää, mutta vitoset on vähän, että ai saatana. No niitä voi kiusata. Jep, mä lähden... Metsää päin! Okei, okay, eli nyt vedetään niinku ihan kuus meiningillä. Eli mä oon maverikki ja sä oot kuus. Me voidaan aina vaihtaa sitten. Okei. Okay. Sä oot kuus tällä kertaa, mä oon maverikki. Selvä. No niin kuus, my wingmani. Lennä mun vierellä. Joo. Mennäs tonne oikealle päin. Nostetaan vähän korkeutta lisää. Hyvä justiinsa on se, että lentää korkealle ja sitten tulee ihan vitumoisella rytinällä nisko. Mihin vittuun tää... En mä käskenyt! Tää meni autopilottiin! Jep. Mentiin kai... Rajojen ulkopuolella. Okei, näetkö sä tuo... Näetkö sä tuo alhaalla meidän yksi kaveri lentää ja sen perässä on kaksi? Joo. Mennään saavuttaan sitä. Autetaan sitä. Mennään tuon P40 perään. Jep. Target hit. Vittu, mä yritän kolari kumminkin keskenä. Laita, sain yhä. Kuus, tuhoo! Sun takana, mä lähden sen verran. Okay. Mien takana tulee, niin... Käy. Sun perässä on nyt lentokone. Ei oo enää. Jaa, ne koleroi. No niin, tossa on toi P40 vielä täällä mun tykänä. No eikö sä se lensi sun ohi se P40? Juu. Mä oon sen perässä koko ajan. Älä se koleroi muuhun saa. Juu. Mä vedän tällaista killer loopia vaan. Sama. Noni, nyt sen saa. Oi vittu, sä et tuli tätä. Vittu, mä lennän ohi saatana siitä. Mä saan sen. En saa nyt ihan... Vie milli. Noi. Saiks sä sen? Sain. Mä saan assistettu tehtävä. Mun takana. Joo. Lähtä tuon toisen taakse. Se on kans P4. Joo, mä oon sen perässä. Vittu mitä siksakkeja se vetää. Sama vittu, kun mulla on niin nopea kone, niin vittu mä lennän aina ohi, saatana. Paina E-tä, niin se jarruttaa. E-stä? E-stä ja sitten S-stä. E-stä se kääntää noita siipien laippoja ja se niinku jarruttaa tavallaan ilmassa. Okei. Okay. Mulla lukee, aiku jaa joo. Kai tavallaan ihan perkkä. Meillä oli varmaan niinku metri väliä tässä äsken. Tarkkaa hommaa. Kyllä kuus tietää, missä maverik menee. Kohta kolaroidaan. Se olisi olo. Noni, tipputtakaa se! Oho! Vittu, sä tulit taas läheltä! Tää on kato, tarkkaa hommaa. Mua tuli tätä, aasi tuhoutu. Tuolla vasemmalla on lisää. Se on meidän kaveri pulassa, käydäs puolustaa. Niin mitä se S-stä tekee? Jarruttaa. Se jarruttaa tavallaan, se ei kai moottoria käytä yhtään, että... Okei. Okay. Se on niinku vapaalla se moottori. P40. Kaks konetta tänään jäljellä. Vihollisilla. Jep. Mä oon toisen perässä. Sama. Noni, me saadaan sen. Kumpihan sen saa? Mä tuon sinne. Ei kumpika. Joo. Tää päättyy vaan. Niillä tuhoutui vissiin baset. Noni. Mä osin ottaa ton nelosen nyt. Ota. Mä oon ready pelaamaan peliä tulille, kun oot ready to race. Noni, mikä suunnitelma? Missä sä oot? Sä oot mun yläpuolella. Lähetään tonne ihan vasemmalla. Mulla on pommikone, mä ajattelin, että mä menen beissiin. No mä tuun suojelemaan sun. Mä oon suojelija. Muistatko sä se Arska-leffa? Se mikä vitu Eraseri vai mikä se on? Joo. Ota vähän korkeutta.
Oi saatana, mä en uskalla ottaa. Mä, vaikka mä jarrutan, niin mä lennän susta ohi. Oi saatana! Oi vittu! Ei vittu, siellä tulee pommikone. Ei saatana, mä tuun täältä sun alta. Viuu! Kaikki vihut tulee meitä vastaan. Äijä syöksyy, mä tuun perässä. Joo, mä menen vähän, noin muut lentää tuolla korkealla, niin mä ajattelin, että mä menen täältä alta. Vauhtia 600. Tää ei kulje kuin 400, tää on vitun nukapumppu, tää ei kulje vitun laitos. No, sehän on pommikoneet, mihinkä kuljekaan. Ei niin. Mikähän nostan toi, mä pistän pommitustilan päälle. Onks se toi? En mä tiedä. En mä tiedä, se on varmaan tossa keskellä. Headquarters lukee nimi. Tossa saatana. Meni väärä. Se on toi. Pommi! Enemy headquarters destroyed. Enemy anti-aircraft fire lost accuracy. Noin. Nyt mennään tykkää lentokoneita. Kai me sit mennään. Mennään täältä vaan noitten tykkien luota pois, että... Jep, no vitusti korkeutta, niin ei osu. Missä sä meet? Sä oot mun alapuolella. Joo. Mitäs kartta näyttää? Tuo niinku ennäs meidän suoraan eessä menee koneita. Niin tuo nurkassa vai? Vai missä niin se tuo J2:n kohdalla. Joo. Missä ne nyt on? Tää menee Slim, ei ku Goose. Maverikki suojaa, Maverikki suojaa. Tää menee nääkö? Joo. Ja nyt Forsella boosti päällä. Aa, se tuhoutu. Perkele! Pidä mun perheestä huolta sitten. Mä käyn nyt oikeella. Maverick, lupaa. Pidä mun perheestä huolta. Noniin, nyt boosti päällä. Tää kulkee jotain... Mitähän tää 550 maksimissaan? Noniin, saatana... Mikä toi on? H-E-H-A, mikä toi on? Jos mennään tuonne low HP-tyyppi. Ai vittu, mä lensin vihollista päin. Nonni. Aaaaaah! Sleepy, eiku Goosey! Aaaaaah! Siinä menee Sleepy. Perheestä huolta. Ei mulla ollut perhettä. Se oli koditon poika, jonka mä kidnappasin kadulta. Se ei ollut mun oikea poika. Mä pidän huolta sun moottoripyörästä. Olen oikea poika! Pidä huolta sun moottoripyörästä. Ei sekään oikeesti muus oli naapuri. Ai joo. Mä palautan se. Se omistaja on kuollut. Mä varastin sen, kun siellä oli huutokirppis menossa. Nyt käy kyllä... Nosta! Äijää, vähän tulitetaan. Sulla on kaksi konetta perässä. Onne. Tuhouduiks sä? Kyllä. Guus! Guus! Olis pitänyt tippua järveen. Back to hangar. Hyvä, kun katsoo balanssia, niin... Meillä on kolmosia... enemmän, olla nelos... enemmän. No, meillä on yksi vitonen enemmän, mutta ei nyt ihan hirveesti ole. Tää on kyllä niin hävitty. Miksei meillä tuu tollasia matseja? Me ollaan kolmosia ja vastustajat on kakkosia ja ykkösiä. Niin. Paska peli. Niin no. Mulla on liian hyviä. Mikä se ääniasetukset mulla oli? No, mä en oo vähän pienensin niitä. Mä oon tässä sun takanas. Jep. Ei muuta kuin vittu sekaa vaan vaikka seisokkaan. Noni, kundit. Hanhiaura pysty. Kuinka kovaa se sun paskapomppu lentää? No mä otin äsken korkeutta, no 370 tällä tavallisesti. Joo, sama juttu. Sähän tuut ihan vitusti mua... Voit... Lähestyks sä mua ollenkaan? Näyttää siitä, että sä tuut ihan vitumasta kyytiä mun perässä. Oi vittu, muahan ammutaan! Noni. Joko sut tuhottiin? Ei, muuhun osu vaan. Joo. Hyvä. Mä lähden sen satanan kyrvän perään, aa se tuhotti. No se räjähti, se räjähti. Tuo kauempana toi F2A. Vittu, mua ammutaan! Suojele mua, Goose! Mä suojelen. Mulla on vielä moottoripyörästä verokkin maksamatta. Mä maksan ne. Jos et sä selviä, mä maksan. Maksan sun velot.
20 verot. Siitä! Nouse! Vittu! Äänestä konekivääriä! Vittu! Ne nyt roiskaa mua ihan vitusti, nyt lähet kuoliksää. Otin vaan vähän osumaan. Mua tuhota... Sun takana! Mä huomaan! Mä annan jarrua tai jotain. Sun perse tulee mustaa samua! No niin tulee! Mä maksan sun verot. Oh, bensatankki vuotaa. Mä en saa vittu millään takia, toi vetää sellaista piruettia, että voi varis. Yritetään napata mut. Jep. Teidän perässä on yksi se, mun perä. Se lähti sun perästä pois. Joo. Mä yritän vetää vaan loopia, että saatte ne tähtäimeen. No niin, nyt mä pääsen kasapaille. Teidän perässä tulee yksi, mä yritän tuhota se. Joo. Mä lähden tän yhden perään. Uis! Vittu, oliko vähän lähellä? Mä näin vaan mustan savun. Mä näin sun nimen vittu lensi naamaa. No niin, mä tuhouduin. Vittu! Juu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 u
iloinen. No niin, nyt mulla on hyvät saumat. Nyt tää vaan pitää yrittää pitää mut hengissä. Jep. Mä tuun sun... Anaalirauhasista. Paljon sun airspeedi on? 468. Kyllä vittu kulkee. Paljon sulla on firepoweri? Mä lähdin meneen siitä, jos no. Ei. Mulla on 159. Tää on tykkiä. Musta mä otan konekivääriä tässä oli. Pitää katsoa. Ampuu pari kertaa. Näkyy monta konekivääriä ikkunaa sulla on siellä alhaalla. Mul... 2. Mutta tässä koneessa on 5 konekivääriä. Mä millään pysy sun perässä. Siivissä yhdet. Tossa potkurin päässä 1 ja potkurin takana 2. Tää mun lentokone on 2 tasone. No, lennä eeltä. Mä heitän loopia, mä tuun perästä. Mä käännyn kohta. Okei. Ja tää kääntyykin ihan vitun nätisti. Joo. Älä pelkää, Slimi. Otetaanko se Ago? Joo. Oi vittu, äijät kolaroi taas. No se ei kauaa kestänyt. Goose perkele, sä olit vielä 50 velkoa. Mä menettiin sieltä lentokoneen ruohosta sun lompakkos. Pala näitä 20 vittu täynnä. Saat ehkä sen 50 koottua silleen palasesta. Jep. Tuosta on vähän nurkkaa. Nurkkaa vähän ja tuosta keskustaa ja... Ei vittu, jarruta. Katoks sä mun surkeata peliä? Joo, mä yritän. Mä katon sun selän taakse koko aika. Onko näistä lentäjistä kukaan muuten Jeesus? Jeesus. Tuhoa se kusipää. Vittu, pitää vähän karata niiltä ja kääntyä ympäri. Joo, se lentokone pyyhähtyy, se ihan kun se tippuu. Nyt ympäri. Enemy headquarters destroyed. Enemy anti-aircraft fire lost accuracy. Imestä lyijyä, vitu homo. The weapons have overheated. Overheat. Our headquarters is destroyed. Friendly anti-aircraft fire has lost accuracy. Target hit. Oi saatana, melkein lensi tota päin. Jarruta! Se pula jarru pohjassa vittu, että... Painaa E-täkin. Mä painan! Noni, kiitos. Imestää lyijyä! Älä yhtään paina kaksoisuuteen. En. Sä lennät taas sen ohi. Sä koloroit! Mä tiedän. Mut mä en tuhoutunut. Mitä? Se just varmaan kerkis räjähtää. Niin, mä tuhoutun. Mä jäin siihen kiinni vielä. Mä jäin roikkuu ne ruohon mukaan. Noni, tuolla on. Noni. Jotenkin perässä on vittu 4 helikopteria, kun lentokonetta. Kaikki koloroitte vaan keskenään se selviä. Sillä on enää 22 helttiä.
jarrua vaan ihan vitusti. Joo. Noin, tuhoa se. Yes! Ei vittu oma! Käy! Vittu, mä osuin siihen taas. Menetin ihan vitusti hipaa, mutta en tuhoutunut. Se on takana sanonut vitumoinen pommikone. Se on samanlainen kuin sun. Lähet sen perään. No vittu. Allas. Mä aloitan kikkailla vähän aikaa, kun mua joku räiski. Aaaa! No mä räiski tänne ihan vitusti. Mä aloitan vähän niinku olla tässä nyt, että tota ihme... Mikä tää on? Syöttinä. Mä aloitan vaan kimmurella ja antaa noille kavereille chanssiä tuhota niitä. Kato, täältä vedetään ihan vitu hienoa settiä. Nouse! Nosta! Nosta! Laske. Sammuttakaa koneet. Käynnistäkää. Mitä nämä meidän omat tekee? Takanas nostaa, vedä. Luuppi, luuppi. Ai! 8 hipaa enää. 6. Mitä vittua noin meidän omat tekee, ne vaan pörrää jo. Yritän lentää jotain päin. Ok. Mä sain tiputettua yhä. Kolmas kone alas. Ai saatana, nyt osuu pahasti. No niin, luuppi, luuppi, luuppi. Ylöspäin luuppia. Siitä suoraan, nosta, nyt vedät. Vittu, mä olin ihan sekasin. Nouse! Nouse! Vittu! Noin, siellä on toi iso lentokone, tuho sitä. Taas ajat sen perään. Mua raiskataan ihan vitusti. Ei se on jo ammu kukaan, ei kukaan ammu. Nyt nosta, joo. Se on perässä nyt lentokone. Huomaan. Mut... Ei se pystyn ampuu sua. Ai iso. Joo, en menettänyt damage. Meitä on 2 ja niitä on 2. Nyt pitää ruveta toimii tässä pikkuhiljaa. Tuho se. Jarrua vaan ja... Ei vittu, sun takana on lentokone. Overheat, mä yritän kolaroida siihen. Mulla on 1 hipo enää. Ja sun takana on lentokone. Aaaaah, perkele! No, mä olin meidän... Aa, no yksi toinenkin tuhos 3. No mut muistetaan sankarina, katso, he menee maverikki. Palataan kyttiin. Hyvä, kun meidän viimeinen lentokone tulee saatana pommikone. Jep. Jos toi 8 minuuttia pystyy ajelemaan tuolla jossain yläilmoissa, niin me voitetaan tää. Jep. Mut eihän se pysty. Ei vitus. Ja ei ampuu mua, saatana! Voi vittu, tää on nyt päin!